Ready to go, and first of all we go with the Estonia, because I heard that you are a little bit hurry to the ferry. You must take shower before the ferry. Okay, let's get your first comments about the game. It was a good game for us before real games, and we make today better things, and our staff start almost work. And I wish good luck for Finland team. Okay, if you compare to the games which you had against France and against Croatia, can you a little bit tell what kind of, you know, game this was compared to those games? I don't want to remember all stuff. It's past. We finished this and we continue for Saturday and next Wednesday. What do you think about the Finnish team today? How did you feel to play against them today? It's always fun to play because we are neighbors, but at home last year we beat them and we showed a better game, but today, yes, like coach said, she had a birthday party today. Okay, one more thing. What do you think you could do better in the next game if you think about this game against Finland today? What do you think would be the things you have to make better in the next game? It's our easy mistake, because I think for me it wasn't so hard and strong defense, and we lose ball easier, but if we can imitate losing the balls, easy mistakes. Yes. Yeah, I can see that your team made 20 easy mistakes, 20 turnovers, compared to Finland, which was 15. Okay, do we have any questions from the press here? We have some, you know, Estonian press as well. We speak in both. Yes. Thank you. Thank you. Good luck for the games. Okay, and now we go for the coach. Suomi sopii. No, ensimmäiset kommentit maaottelun jälkeen. Vaikea ottelu. Ja siinä voi olla, että oli vähän pikkuselti ermo ja tämmöset tilanne tämmöinen, että no, et se oli niinku ystävyysottelu. Siinä se kaikki alueet, niin Suomen joukkoalue ja meidän alueet, oli ka paljon yksi pieni virheitä. Ja kun se statistiks näyttää, että meillä molemmalle 20 palli pallo mennä menestystä. Ja see näyttää, että pelaajad alu pelata, mutta kaikki tapahtuu. Huolellisuus vähän puuttuu, kyllä. Mä luulen, että se oli hyvä ottelu niin Suomelle kuin meille. Ja mä luulen, että seuraavat ottelut on vist need Soome pelaa nagu Rootsi vastu ja meil on nagu tärge ootada Hollandi vastu lauantaina. Nii et ma mulle, et me saime siit monempetti jõudnud, saime ihan nagu ei jõudnud. Eli tää palveli hyvin sitten sitä tulevaa maaottelua, et tää oli hyvä. Just. Ja ma kiitan suomalaiset, et need alused pelata meidän kanssa. Okei, hyvä. Mä huomaan tästä ja nähtiin itse pelissäkin, että teidän numero 11, Mailis Pock, oli aika tulessa tässä lopussa. Ja oikeastaan koko pelin ja erittäin hyvät tilastot on Mailiksella täällä. Hyvällä prosentilla 75% kakkoset ja 75% tuo näyttää olevan vapaaheittot ja 50% kolmoset. Kuuluuko tuossa ennakkoarvailussa, kun katsottiin, niin oli merkattu 5 pelaajaa täällä. Teidän joukkueesta, lehdistön toimesta, oli Mirjam Nikolai, Birgit Pyy, Annika Köster, Merike Andersson ja Mailis Pock. Niin Mailis Pock ilmeisesti kuuluu sun joukkueen ratkaisijoihin, kuten myös numero 10, Merike Andersson. No, mitä mä voin sanoa, mä olen ollut kaikille niille pelaajille valmentaja aikaisemmin. Nyt täällä hetkellä pari vuotta mä ei ole naisten valmentaja, mä olen pyhä teissä koulussa. Mutta ma võin sanoda, et Mailis on hüva nagu lahjakas pelaaja ja hän nagu ongi täutu nagu saada itsevarmu just eitama, et hän võib tege ihan hüvi ja otteleda senda. Ja no, siin oli, ma võtin ka pieni riski, et lähetin tämmuse, et hänen nagu
tehty niin hyvät paikat, että saa heittää. Hyvä. Vielä voitko sanoa jotain Suomen pelistä tänään? Mikä jäi näin Viron valmentajana sinulle mieleen Suomen pelistä? Suomi pelasi hyvin ja mitä mä olen, että minun joukko tulee se, että ne löysivät hyvin vapaat paikat ja pallo liikkui nopeasti just sinne, mihin tarvitsee. Siinä Pekarin hyvä töitä tietysti. Hyvä. Ja onko lehdistöllä tai yleisöllä kysymyksiä Viron valmentajalle? Hyvä, päästetään sinutkin valmistautumaan laivamatkalle. Ja kiitos paljon. Hyvä. Ja siirrytään sitten kotijoukkue Suomeen ja aloitetaan nyt sitten Vilmasta ja ensimmäiset kommentit maaottelun jälkeen. No ihan kivastihan se loput meni. Voitto on aina kiva ottaa ja nyt löydettiin vähän, niin kuin tässä molemmat Viro-joukkueen puolesta sanoi, että oli hyvä peli heille, niin oli myös meille kyllä oikein hyvä peli. Että saatiin vähän asioita toimii, mitä on tässä alkuviikko hierottu tuolla treeneissä ja löydettiin ratkaisuja. Mitkä on niitä tärkeitä asioita, mitä te olette harjoitellut siellä kisakaudessa, että mitä coachi on eniten niin kuin painottanut ja miten se näkyy tänään kentällä? Pekka Lainaten, spacing is offense, offense is spacing. Eli puolustus, niin kuin tiedetään. No, tämä on tilakäyttöpeli, niin kuin on monesti kuultu. Ja sitä nyt on tässä hierottu ja sitten noin pallostriin tilanteet on meille kyllä tosi tärkeitä, että ne pitää osata lukea oikein ja sitten löytää siitä ne jatkotilanteet. Ja ne tuossa lopussa alkoi toimia aika hyvin ja ne on kyllä sitten tärkeät siinä Ruotsi-pelissä myös. Aivan. Ruotsi on kova vastustaja, eli se tiedetään, niin mitä pitää parantaa tämän päivän pelistä, että päästään sitten se Ruotsi kaatamaan siellä kisahallissa lauantaina? No, meidän pitää aloittaa paljon paremmin. Meillä oli alku oli huono ja kuriton. Ja se ja sitten myös tollaiset niinku helpot menetykset pois. Et nyt tuli vähän sellaisia epäröintejä, että mennään vai ei mennä ja muutamat palloskriinit sitten käytettiin vähän väärin, että miten se puolustus reagoi siihen, niin meillä on niihin ratkaisumallit ja niitä pitää sitten noudattaa, mutta mun mielestä ollaan nyt ihan oikeassa suunnassa. Tämä aika on tosi rajallinen, mikä meillä on tässä valmistautuu, mutta ihan hyvältä pitää. Vielä sun kysymys sun henkilökohtaisesta kaudesta, eli sä pelaat ulkomailla. Miten sulla on mennyt siellä? Ihan hyvin on mennyt. Että siellä on sellaisessa roolissa, että vajat parikymmentä minuuttia pelannut ja meillä on mennyt joukkueena pelit hyvin. Ja se on Espanjan liiga, eikö se ole? Espanjan korkein pää, kyllä. Joo, et tykkään tosi paljon olla. Ja siellä on kyllä hemmetin hyvää korista. Et se on hieno homma ja siellä on mennyt tosi kivasti. Okei. Tässä Viron valmentajakin kertoi, että muutama syöttökuvio meni hyvin, että pallo kierrätettiin lähes sen 24 sekuntia ja viimeinen syöttö löytyi kolmoseen. Niitä tuli ainakin kolme sellaista. Niin se oli aika kivaa katseltavaa. Säkin pääsit sitten pudottamaan viimeisiä kolmosia sisään. Niin kuinka ylipäätään vielä muutama sana hyökkäyspelistä? Niin kuin sanoit, niin silloin kun liikutetaan palloa hyvin, niin se on kyllä tosi kiva myös pelata. Että kyllä meidän likat osaa hyvin hyökätä ja syöttää ja heittää. Että sit kun se menee hyvin, niin se näyttää just tuolta. Hyvä. Kysymyksiä Vilmalle? Hyvä. Pääsit suihkuun. Kiitoksia paljon. Kiitos. Hyvästä pelistä. Kehu vähän yleisöön. Oli tosi hyvä yleisö. Hieno homma, että päästiin pelaamaan hyvin. Kiitos. Okei, Pekka, ensimmäiset kommentit pelin maaottelun jälkeen. Niin, me otettiin pientä riskiä tässä, näin laitettiin aika paljon asioita tähän näin viikon aikana, joita kuitenkaan kaikki ei käytetty tänään. Mä tiedän, että on varmaan ruotsalaisia katsomassa, että joten asiaa ei jouduttiin piilottaa. Me yritettiin saada tuommoinen palloskriinihyökkäys toimii ja mitä me ollaan tehty koko ajan. Ja takamiehillä iso vastuu siinä, että miten lukee, miten vastustaa ja puolustaa sen tilanteen. Ja tänään niin voisi sanoa viimeiset 30 minuuttia molemmat meidän tällä hetkellä erinomaista. Molemmat pelaa Euroopassa ammatiksi ja näkee, että osaa pelata, mutta tämäkin on vähän niin kuin uutta heille. Ja kehittyvät viikon aikana, kehittyvät tässä näin niin kuin tämän pelin aikana ja sitä kautta meidän kaikki muut pelaajat pääsevät. Kyllä meillä heittäjiä riittää ja me riittää oikeastaan kaikkea muuta, mutta ihan niin kuin sellaisia hirveän iso pelaa meille ei ole. Mutta saada pallo liikkeelle ja niin meidän pärjätään. Eli nyt näytti, että siellä aika
isoon rooliin. Steeni joutui ja pelasi isot minuutit ja oli niinku kodissaalus pelaajana, että olisiko siinä Taru Tuukkaselle paikka, jos on niin kuin varmaan poliittisesti korrektina mä sanoisin, että tätä kuitenkin pelataan tuossa meidän kenttään edes takaisin aika kovaa. Tarulla on varmaan vielä pieni matka, että pääsee siihen puutoon, että pystyy juoksemaan kenttään. Kysymys puolikenttä pelissä, niin ei sitten ole kysymystäkään, että varsinkin hyökkäyspäässä, että mitä olisi. Tämä on tilanne, mikä tässä on. Ja näkin saatiin jatkuu kesän jälkeen nämä hommat, sitten tilanne on toinen. Meillä on samalla tavalla Hetalo oli noita työkiireitä tuossa edellisen kierroksen, hän ei ollut mukana, nyt on mukana, että joudutaan näitä hommia vähän katselemaan. Se on naiskoriksi. Mä meinasin sanoa, että mieskoriksissa harvemmin kukaan on esimerkiksi synnyttänyt. Se, mistä mä haluan ehkä, jos voisit vähän avata, niin sä oot kuuluisa puolustuspelin niin kuin vannoja ja miesten joukkueessa kanssa teet sitä työtä aika paljon. Ja me tiedetään, että se on läpi kaikkien nuorisomaajoukkueiden tämä tietty tyyli. Onko se saatu ajettua nyt kuinka naisten maajoukkueeseen ja onko sulla vielä niin kuin paljon ajatuksia, tavoitteita tämän puolustuspelin kehittämisestä tässä naisten maajoukkueessa? Me tullaan tekemään sama asia, mikä on tehty miesten koripallossa. Se on yksi mun tärkeimpiä tehtäviä tässä tämän joukkueena. Helsingin Basketball Academyn pyörittämisen lisäksi me tehdään tällainen yhtenäinen pelitapa, joka ei tule olla hyvin lähellä naiskoripallossa kuin mitä se on mieskoripallossa, mutta se ei tule samalla. Ja tässä on vähän viitteitä tässä siitä, että sitä yritetään rakentaa tuossa. Ihan yhtä aggressiivinen, ei ole muutamia muita muutoksia, mutta suurimmat osalta niin sama. Ja se mun täytyy sanoa, että me ei ole puolustusta harjoiteltu juuri yhtään nyt, tässä, että nyt mennään niin kuin mimmiä niin pään upillaan, että niillä annetaan ohjeita ne tekee, että sitä ei ole tehty drillaamalla sillä tavalla. Että maanantaina tuli meillä sunnuntaina tytöillä vielä jollain pelejä, niin maanantaina aloitettiin kahdella harjoituksella, tässä ei paljon ollut aikaa. Eli tällaisia leiriviikkoja ei hirveästi ole takana, ei, että missä olisi voitu siis, meillä on 4 harjoitusta. Milloin sä aloitit niin kuin tämän maajoukkueen peräsimessä? Viime kesänä, just. Aivan. Ja nyt se Ruotsin maaottelu nyt sitten lauantaina on mielenkiintoinen, kun Ruotsi on ennakkoon aika kova. Joo, kyllä. Kova vastus. Kotimatsi, se voi auttaa jonkun verran. Minkälaiset fiilikset sulla lähtee lauantaina täyteen kisahalliin, näyttäisi siltä? Täys kisahalli, se on hienoa. Täällä oli näin paljon porukkaa kisahallissa, siellä on muutama 10 seisomapaikkaa jäljellä. Se ruotsalaisinkaan helppoa, niin siellä on takakenttä varsinkin pelaa todella kovissa sarjoissa. Isossa päässä siellä on ongelmia, niin nyt ollut, että siellä on paljon loukkaantumisia, mutta koko ajan riittää kuitenkin. Mutta pahin haaste meillä on takakenttäpelaajat, mikä on todella onnellinen, että meillä tänään näin viime tunnissa takakenttä niin hyvin. Kyllä mekin ollaan ihan riittävän hyviä siellä. Haasteita siinä on paljon, mutta toisaalta taas, että niillä on pelkkää hävittävää tässä näin ja meillä on pelkkää voitettavaa. Pidetään peli tasaisena pitkään, että yleisö hoitaa loput. Kyllä kaikki on mahdollista. Mutta ei varmaan vedonlaisen toimistot suosittele, että meillä on kyllä paljon mahdollisuuksia, mutta ei se ennen kaikkea. Joo, ja sanotaan, että tässä niinku pientä puumia on nähty joka taholla niinku Suomen koriksessa. Ja se on hienoa, että se tulee tänne naisten puolelle. Ehkä nähtiin siitä pieni viite, että melkein 1000 henkeä oli täällä Hyvinkäällä. Että hieno homma. Olisiko Pekalle kysymyksiä nyt tässä vaiheessa, niin lisäkysymyksiä pressiltä? Voitko Pekka hieman avata, että mitä tuossa toisella neljänneksellä näette jossain ero, mitä siinä tapahtuu? Mä kysyin meidän takamiehiltä, että oletko huomannut, millä tavalla ne puolustaa palloskriinit. Ja sitten ne sanoi huomanneensa, ja sitten mä huomasin, että ne ei ollut huomannut. Ei mitä muuta tapahtuu. Tämä on nyt vaikeaa, että me pelataan tällaista reagointipeliä siinä. Tässä ei ole vain jotain settiä, jota juostaa. Se pitää aina ratkea siitä, että miten se vastustaja kuulostaa sen yhden tilanteen. Ja sitten kun takorin alkoi saada siitä palloa liikkeelle, niin sitten vastustaja oli hellisemmässä. Jos se jäi siihen tilanteeseen, niin me oltiin hellisemmässä. Siinä on iso vastuunkantajan väkökenttä. Ja se mun täytyy sanoa vielä, että mehän tänään pelotettiin 15 pelaajaa, että se kehitetti omat ongelmansa tuohon. 12 kummallakin puolella. Testattiin ja samalla rajoitettiin vähän minuutteja, parhaimpia pelaajia minuutteja, jotka tarkoitus rajoittaa, mitä ne kuitenkin pyydettiin voittaa, niin ei ihan mennyt niin kuin piti. Jokainen pääsi kentälle, jokainen pääsi onnistumaan ja siellä oli paljon, tuli myös paljon kysymysmerkkejä siitä, että varmasti oli jonkinnäköinen kokoonpano itse omassa mielessä niin kuin lauantaille. Tosiaan periaatteessa lauantaille valmiina, mutta ehkä se on nyt muuttui vähän. Lauantaina pöytäkirjaan tulee 12? Lauantaina tulee pöytäkirjaan 12. Joo. Hyvä. Muita kysymyksiä?
jos ei juo, niin sitten jäädään jännittämään ensi lauantaita ja uudellaan siellä.